Niin, tervetuloa HPK Ässät-ottelun mediatilaisuuteen. Tervetuloa Ässien päävalmentaja Karri Kivi ja kommentit ottelusta. Ole hyvä. No, kieltämättä erikoinen peli. Että on ollut meillä hyvät ekaterät koko ajan ja nyt oli 4-0 alta aika yksikön. Ja sitten peli muuttui totaalisesti meidän kannalta nimenomaan paremmaksi, että tuli semmoinen taistelu sen Derek Parakin maalin jälkeen ja saatiin vielä uutta tuloa. Kakkoserä oli tasasta taistelua molemmin puolin ja sitten loppuun toi 5-3 jälkeen niin game over. Että erikoinen peli kieltämättä. Joko pystyt analysoimaan, että minkä takia 4-0 asti mentiin? No, eikä siinä kannata muuta sanoa coachingakko, että peli on pelattu tänään. Tulitte kuitenkin peliin mukaan ja siinä oli paikkoja vaikka kuinka paljon, mutta tänään no, ei pompa. No se oli hyvä, positiivinen asia tietysti, että joukkue kovassa paikassa, kun tuli tuommoinen kylmä suihku niskaan, niin pystyi keräämään noin hyvin, niin se oli tietysti hyvä asia. Kiitoksia. Joo, ja turvallista kotimaa. Kiitos. Kiitos. Ja tervetuloa HPK-päävalmentaja Jarno Pikkarainen. Ensinnäkin onnittelut voitosta ja sitten kommentit pelistä. Ole hyvä. No, tärkeä voitto tietenkin ja hyvä lähtöpeli, että oltiin tosi työteliäitä ja tehokkaita. Ja tietenkin Ässät pääsi kavennuksien kautta peliin mukaan ja toisessa erässä oli hyviä päätymyllyjä, mutta ei sitten ihan hirveästi huippupaikalle päästy kyllä. Kolmannen erän alku vähän jähmetyttiin ja tietenkin se maali tuli omiin, niin se luo stressiä tämmöisessä pelissä, missä panokset on isot. Ja hyvin läpäisti se testi kyllä siinä sitten, että tavallaan otettiin pomppu eteenpäin ja saatiin ansaitut maalit tuohon loppuun ja pelattiin tyylikkästi. Uusia miehiä oli, kehissä oli Teppo ja sitten Mustonen, Freeman, oletko tyytyväinen kaverien esityksiin? Olen ihan tyytyväinen, että ei ihan miehiä paikalla. Kollega sanoi, että oli ihmeellinen peli. Oletko sä samaa mieltä? No kyllä siinä monet vaiheet tietenkin oli ja varmaan heidän näkökulmasta tietenkin tuo alku oli heille varmaan sillai shokki ja näin, mutta tämmöisiä nämä pelit on tässä vaiheessa, kun panokset on kovat ja katsotaanpa minne päin tahansa, niin tulee yllättäviä tuloksia ja erilaisia perinkulkuja, että se kuuluu tähän kevässeen. Kiitoksia Jarno ja huomenna jatkuu pisteiden metsästys. Kiitos. Kiitos.